Hei ja tervetuloa jatkamaan tätä matkaa Tavoitteena elämä. Tänään meillä on päivä 26 ja aiheena on kiusausten kautta kasvaminen. Mulla on tässä kädessä vähän erilaisia hedelmiä. Ja Raamattu meille kertoo, että on olemassa hengen hedelmiä myös. Nämäkin hedelmät on kasvaneet erilaisten asioiden kautta, me ei ihan tiedetä. Mutta me voimme myös kasvaa Pyhän Hengen ohjauksessa. Ja nämä hengen hedelmät voi kasvaa meidän sisällä. Et meissä tuleekin näkyviin sellaisia asioita kuin rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, lempeys, itsehillintä. Ne taisi olla hengen hedelmiä, ainakin näin muistelen. Löytyy Raamatusta. Mutta monesti meitä kasvatetaan vaikka rakkauteen sillä tavalla, että meille annetaan ihmisiä, joita meidän ei ole ehkä helpoin rakastaa. Ja siinä meidän rakkaus voi kasvaa. Kun meillä ei itsessä välttämättä sitä rakkautta ole. Me voidaan rukoilla Jumalaa, että anna minulle rakkautta tuota ihmistä kohtaan, jota kohtaan minun on ehkä vaikea, jota minun on vaikea rakastaa. Mutta meillä jokaisella ihmisellä on myös semmoisia ehkä tietyllä tavalla heikkoja kohtia tai semmoisia asioita, jotka meille on kiusauksia tai meille helpompi olla kiusauksia. Ne on meille semmoisia ominaisia asioita, jotka monesti se voi liittyä siihen, mitkä on meidän vahvuudet. Niin monesti se kiusaus voisi löytyä sieltä kautta. Että jos meidän vahvuus on vaikka sijoittaa ja raha-asioissa, niin sitten meille voi olla liian semmoinen kiusaus ansaita liikaa rahaa. Tai jos me ollaan hyviä niin kuin ihmisten vaikuttamaan ihmisiin jo näin, niin voi olla kiusaus, että me halutaan mainetta ja olla suosittuja. Tai tällä tavalla. Tai sitten jos me ollaan hyviä ihmisten kanssa muuten toimeen tulemisessa, niin meillä voi olla semmoinen liiallinen läheisyys myös semmoinen ongelma. Erilaisia asioita voi meillä olla, mitkä on meille tyypillisempiä ja helpompia meillä, missä meitä kiusataan. Ja mielenkiintoista on se, että paholainen on se, joka meille näitä kiusauksia yrittää järjestää. Raamattu kyllä sanoo, että meidän oma himokin on se, mutta paholainen on valheen isä ja hän aina valehtelee. Se on hänelle tyypillistä. Että hän kertoo puolitotuuksia tai valheita. Ja tavallaan hän saa näyttämään sen asian jollain tavalla hyväksyttävältä, mikä meitä niin kuin kiusaa. Ja hänellä on semmoinen oma kaavakin, miten hän niin kuin käyttäytyy, että hän yrittää herättää meissä kiinnostuksen ja halun sitä tietyllä tavalla kiellettyä asiaa kohtaan. Ja sitten me etenemme siitä, että me annamme itsellemme luvan mennä siihen asian mukaan. Ja jostain asiasta tietyllä tavalla tulee meille niin kuin epäjumala tai että se saa liian suuren osan meidän elämässä. Ja näiden kiusausten kautta me voidaan kyllä ne voittaa. Ja silloin me saadaan tavallaan päästään niin kuin askel kohti sitä hengen hedelmää tai askel kohti sitä aikuisuutta. Vaikka me langetaan, niin kyllä Jumala meille anteeksi antaa. Mutta se on hyvä, että me saadaan voimaa ja ymmärretään, mitä ne kiusaukset on. Ja tavallaan aletaan ymmärtämään sitä kaavaa, miten se toimii meidän elämässä. Minkähän kiusauksen kautta Jumala sinua on halunnut kasvattaa tai sinä olet saanut kasvaa? Jumala sallii meille kiusaukset, vaikka Jumala ei meitä kiusaa. Tästä jatkamme huomenna.